Uusiotuote on perustettu noin 5-16 vuotta sitten. Havaittiin, että työttömiä on Jyväskylän alueella reippaasti, niin kuin niitä on nytkin. Tämä on toiminut hyvin vankasti tässä Jyväskylän alueella. Ja meidän ydinosaamisalueita on puusepän verstas ja polkupyöräkorjaamo. Asiakaskuntaa meillä on tässä Jyväskylän alueella kiitettävästi ja tilauskantaakin on tosi paljon. Pyöräkorjaamo on toiminut hyvin kasvavassa määrin, että asiakaskunta vaan lisääntyy, huoltoja on reippaasti. Sekä uusiopyöriä menee markkinoille tosi paljon. Opiskelijat ostaa kaikki, mitä saadaan tehtyä. Mä eksyin uusiotuotteelle alun perin, kun mä rupesin rakentamaan didgeridoo-soittimia ja se homma rupesi kiinnostaa tosi paljon. Ja sitten huomasin, että täällä on tämmöinen ainutlaatuinen paikka kuin Jyväskylän uusiotuote, jossa pääsee työtönkin edullisesti harrastaa, eikä pääse sitten tulee liian kovaksi nuo maksut, että ne estäisi sen. Ja täällä on päässyt mukava henkilökunnan opastuksella touhuamaan monenlaista ja sitten pääsin myöhemmin tänne töihinkin ja olin täällä työkokeilussa, että tää on luonut semmoista uutta henkeä ainakin itselle ja sitten on niinku tuntunut siltä, että on elämässä vähän niinku paremmin kiinni ollut välillä, että kun on ollut täällä harjoittelujaksoja ja työkokeilujaksoja ja muuta. Että tämmöistä lisää. Tämä on ainutlaatuinen Jyväskylässä. Näitä ei ole paljon vastaavanlaisia asetelmia, jotka tekisivät näin vaateettomasti työtä työttömien ja syrjäytyneiden ja muuten elämän suhteen ongelmissa olevien kanssa. Että meitä tykkää, ei muuta kuin tulkaa uusiotuotteille touhua, ostaa fillareita ja tekee puusta juttuja.